tässä Moi. nytten Gamer, vaikka nytten nimi onkin YouTubessa joku Tapan IS-kanne mui, tai joku mikä nyt tuliäkään. Niin otetaan nyt yhtä pilaajaa tässä Bowsplifissä. Sillä aikaa me tapellaan toisiamme vastaan täällä. Vaikka ei pysty. Niin, ammutaan toisia ja heitetään trickshot. Okei, mä heitän tricksotin. Ei. Anna mä näytä. En. Ei ihan. Kato. Ei se osu ihan tuohon. Oota, pysy siinä paikoillaan, Lyö ja käännös ja ammuminen. Ei. Lyö ja... Oi, mikä Anna mä. Ei, okei. Anna mä. Lyö ja... Aika lähellä. Ei. Eiks tänne tuu ketään? No kun ei ne osaa. Mennään kautta hube. Ja, mut mennään silti Mä oon täällä yksi, mitä hemmettiä? mä oon tää. Logaa. Mennään Bowsplifiin. Bowsplifiin uudestaan. Ja nyt mennään vaikka Areena 2. Joo. No niin! Kas niin? Täällä oi. No niin, game startin 20 sekuntia. Jolo. Tässä. Mä pompin täällä. Mä kämpin. Sit mä ammun sua kissalla. Nyt alkaa. Nyt mä lähden vähän täältä kiertelee. Oi mikä trickshot. Kato, tässä voi tehdä trickshotteja. Niin jo. Ui, melkein tippuin. Sin pitää. Ei juma. Nyt vähän. Ui, siitä ja siitä. Mä teen aina tälleen. Et mä ammuskelen tänne alaspäin. Samalla kun mä lennän. Mä lennän taas. Hyi, mikä biisi. Älä. Siitä heetsottia. Tää on ihan mahdoton. Hui kaakeli, vitsit tää mun kimitys tää taustalla, kun mä vähän puhun. Pitää katsoa video. Tipun. Ei. Pitää katsoa video, minkälainen tää mun ääni. Täällä on korvaraiskausta vittu koko ajan. Koulun viereisestä korvaraiskausta. Oi. Ui vitsi, nyt alkaa vähän lagaa. Bugaa. Ei, juma. mä tippuin. Oikeesti. Joo. Mäkin tipuin, mä tein, sori. Mennään Areena. 4. Joo, 4. Se on tää AIS. Tää AIS. tietää. T kautta hub. Otetaan tähän perään vielä vaikka 1. Mennään takas. Bowsplifiin. Mennään 2. Kyllä se aina porukkaa. Joo. Venään mäkin tuun. Täällä on taas koulun viereinen kiska. Täs mä oon. Joo, lähetään. Oikeesti. Ei, koska täällä on joku tyyppi. Ei mä lähin. Miksi? No kanttis tulla nopea, koska 10. Tai no, 15, 10. Yes. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tom. Mitä dubsteppia? Joo. Ei! Ei hemmetti tois viitsyks on niin Ai ja mä en voittanut. Mä menen 1, koska basic. Tää on tällaista speedrockia, nyt alkoi vähän lägöä. Hei, kanttis tulla 1. Joo, mä voitin tää. Tuo Areena 1 nopea jumalauta. Oho, me sovittiin, että me kuvataan 2, mutta me kuvattiin 3, niin ihan sama. Tää on hauskaa. No, niin Koska otetaan tästä joku vaikka 6 tuntia. Joo. Tehdään tästä nyt vaan jonkun verran. Joo, ihan randomilla, vaikka tän jälkeen vielä 1. Ei vaan. Joo. En mä tiedä, koska ei nää katsojat varmaan jaksa katsoa. Ei vaan. Ei. Lopetetaan tän jälkeen. Okei. Joo. No niin, nyt lähtee. Loko. Jes. Kaikki lähtee. Fail. Kato, tosta. Oi. Oho. Mitä mä tein? Mä vedän tän parkoilin läpi. Ja sanoisin, kun sä oot voittanut tai hävinnyt, niin sit mä lopetan kuvaa kakkamunauksen. Miten noi... Mitä? Sä voitit. Ei, Voitinko? otetaan vielä 1. Tää oli niin lyhyt. Joo, mennään 1. Joo, basi. Basi. Ei vitsi, tää alkas. Ei Hei, jumalauta. tänne tuli jo. Ei okka. Hei,
Hei, pystyykö tän Bedrockin tästä niinku hajottaa, jos ampuu? Ei. Täällä kokeillaan, oot se Siima, kun ampuu siihen. Jos se hajoakin, niin ei oo mun vika. Ei vitsi. Ei pyki, koska Loni motherfuckerilla niin ei kaakeli. Minä taatelin. Noin, ei. Nyt sä oot kusessa. No joo. Ei vittu. Ei. No. Ehkä me lähdetään kuitenkin nyt tästä. Ui! Me vaan hypitään, me ollaan jäniksiä. Me ollaan jäniksiä, niinku pääsiäinen jänikset. Yes. Ei vittu, otetaan vielä toinen perä. Joo, lopetetaan teidän jälkeen. Heti kun sä oot voittanut. Mä voitan tän. Sä vittu. Joo, tosiaan, tykätkää Joo, mä voitin. videosta. Mä voitin. Turpa kiinni nyt. Tykätkää videosta, supatkaa kanava ja... Tilatkaa meidän... Mä sanoin jo se vammanen. Jos pidit tästä videosta, tykkää tästä. Jos haluat nähdä lisää videoita, subaa. Ja spesiaali tulee heti kun on 20 tilaa. Se on niinku aika pieni lukumäärä. Tää on mahdoton tää parkouri. Ei jees. Nähdään sitten ensi videossa. Mä en tiedä, että mitä me seuraavaksi kuvataan, mutta kuitenkin ehkä Minecraftia. Joten se olisi tällä kertaa terve ja heipä hei ja moikka ja terve. Ja morrö. Ja mörö.